Olen Vilkkilä Jussi ja työskentelen palveluneuvojana yritysasiakaspalvelutiimissä. Olen Happosen Henna ja toimin palveluneuvojana yritysasiakaspalvelun puolella. Työpäivät koostuvat melko monipuolista tehtävistä, eli toimitaan puhelimitse, vastaanotetaan erilaisia asiakkaisiin liittyviä kysymyksiä. Ja myös viikoittain on tallennusvuoroja, jollain puramme yhteydenottoja ulkoisilta asiakkailta, jotka on tullut sähköisesti. Yhteydenotot sisältävät jätehuoltoa, viemärihuollon palveluita, vaarallisia jätteitä, ympäristötuotteita sekä myös prosessipuhdistusta. Iloa ja virtaa työpäivään tuo hyvä työporukka ja monipuoliset työtehtävät. Lisäksi myös virtaa työpäiviin tuo onnistumiset, eli aina jos asiakkaalta kuulee, että joku asia on mennyt hyvin ja sieltä saa palautetta, niin se sitten myös motivoi sitten aina. Haastavia puolia työssä on se, että on tosiaan aika laaja kokonaisuus, mitä yritysasiakaspalvelussa hoidetaan. Meidän asiakaspalvelumme palvelee koko Suomea, joten on paljon eri kaupunkeja, missä jätehuoltomääräykset eroavat paljon toisistaan, joten se tuo omia haasteita tähän meidän työhömme. LT on luotettava työnantaja ja työntekijöistä pidetään hyvin huolta. Työterveyspalvelut toimii hyvin ja ergonomia on kiinnitetty huomiota, että työpiste on säädettävä ja on hyvä työskennellä. Koen, että täällä on erittäin hyvin otettu huomioon jokainen työntekijä yksilönä. Lisäksi on erilaisia virkistymispäiviä ja muita kilpailemien kautta meitä sitten hyvin motivoidaan.